Moi. Nyt mä näytän teille, miten laitetaan grilli päälle. Tulkaa munkaan. Step one! Ensimmäinen... Oota, mikä se on suomeksi? No, tee ensimmäiseksi. Etsi kaasupullo. Sitten kanna se grillin luokse. Sitten kiinnitä grillin kaasuputki kaasupulloon. Pidä huolta, se on siinä kunnolla kiinni. Ja sitten, step 3. Pistä kaasuhana päälle. Step 4. Mene grillin eteen. Tulkaa munkaan. Step 5. Pistä burner controlsit johonkin vaikka mediumin kohdalle ja spämmää tämmöstä nappia. Sieltä pitäisi kuulua pieni räjähdys ja sitten nää on päällä. OK, sieltä kuuluu ihan alussa. Ja siis kaikissa ei ole tämmönen samanlainen nappi. Mut jos siinä on tämmönen räjähdyksen kuva tai tämmönen, niin sitten spämmätkää sitä. Ja siinä oli se. Okei.